moi dodoi. Nyt tulikin vähän erilainen kamera testiin meille tänne V2:een tällä kertaa. Nyt on kyseessä DJI Ronin 4D. Tämä on semmoinen, mihin nyt ei välttämättä ihan tavan tallaa ja törmää. On myös hyvin erikoisen näköinen kamera. Like no other. DJI julkaisi tämän suhteellisen hiljattain. Kesti aikansa, että se tänne meidän pöydälle päätyi, mutta tässä se nyt kuitenkin on. Kyseessä on siis DJI:n ensimmäinen elokuvakamera, ja he ei ole lähtenyt mitenkään niin kuin helpomman kautta liikkeelle, vaan lähtenyt uudistamaan koko elokuvakamera-ajatusta. DJI:hän tunnetaan ennen kaikkea droneista, koptereista, mutta sitten myös näistä kameravakauttimista, joihin voi sitten laittaa kaikenlaista kameraa päälle elokuvakamerasta lähtien. Ja nyt tosiaan DJI on tullut julki sitten tällaisen kameran kanssa, missä on koko paketti samassa. Eli se, minkä takia tämä näyttää nyt tämän verran erikoiselta, on se, että tässä on sisäänrakennettuna neliakselinen gimbaali. Se tarkoittaa sitä, että jos nyt tästä näpäytän tämän päälle, täällä on tämmöiset pienet lukot, jotka pitää itse asiassa muistaa avata aina ennen tämän käynnistämistä. En juuri koskaan muista niitä avata. En muista edes, missä ne on. Anyway, nyt kun tämän tästä laitto päälle, niin gimbaali kääntelee kamerayksikköä tässä sitten kätsysti mukana. Tämähän on periaatteessa nyt tällaisenaan sama meininki kuin mikä on, jos isket tuollaisen DJI Ronin vakauttimen päälle vaikka normaalin kameran, mutta tässäpä onkin kikka, ei voi sanoa kikka kolmonen, vaan kikka nelonen. Eli tästä löytyy sitten vielä neljännen akselin vakautus. Eli gimbaali nostaa kameran ilmaan, jonka jälkeen se etäisyystutkien avulla tuolta pohjasta löytyy ainakin kamerat ja käsittääkseni myös infrapuna silmät, jotka tarkkailee sitä, millä korkeudella tämä laitos liikkuu, ja siihen suhteessa sitten vakauttaa myös tämän pystyakselin. Tähän on loistava ajatus nimenomaan siksi, että gimbaalilla kuvattaessahan monesti nimenomaan sen kävelyn myötä tuleva semmoinen heijaava efekti pystytään tällä tavalla eliminoimaan lähestulkoon kokonaan. Totta kai se riippuu jonkun verran olosuhteista, mutta suurimmassa osassa tapauksia tämä ominaisuus toimii aika hyvin. Eli hommahan on näin, että vaikka tätä kameraa tässä liikuttelen ja nostelen, niin se pääsääntöisesti pyrkii pitämään tämän kuvausyksikön, eli itse kameraosan tasaisella etäisyydellä maasta. Ja ihan käytännön testitkin osoitti, että näinhän se kyllä juurikin menee. Tämän gimbaaliosan lisäksi iso juttu tässä kamerassa on tämä DJI:n Zenmuse 9X-kamerayksikkö, joka on tässä kohtaa näin. Aiemmista tuotteista DJI Inspire 2. esimerkiksi oli tämmöinen Zenmuse-yksikkö. Ja käytännössä se tarkoittaa siis sitä, että tähän ei kameraa vaihdeta, vaan tässä on tämä oma joko 6K- tai 4K-tarkkuuksinen kamerayksikkö, sen joka kanssa sitten pelataan. Tähän on mahdollista sitten käyttää joko DJI:n omia näitä DL-laseja, samoja mitä Inspire 2 kanssa käytetään, tai sitten käyttää kolmannen osapuolen objektiiveja. Tähän tulee erilaisia adapterimountteja mukaan. Tähän testiversioon nyt oli valikoitunut meille Sonyn E-mountti, jonka johdosta sillä mentiin nämä testit. Tässä ei siis tullut mukana meille DL-mounttia, mikä on tietysti luonteva osa tätä pakettia. Sinänsä se on harmi, koska nämä DJI DL-lasit on optisesti ihan hyviä, joskin aika arvokkaita laseja, kiinteitä kakkuloita, 1000 ellei lähemmäs 2000 euroa kappaleelta. Ja sitten taas toisaalta näiden kolmannen osapuolen linssien kanssa, niin tässä tuli aika nopeasti vastaan paino. Mitä itse tuli eniten käytettyä tämän vehkeen kanssa, oli Sonyn 1635, tämä uusi moottoroitu G-sarjan F4 lasi. Moottorit zoomista sinänsä ei ole mitään iloa tässä, mutta se pitää sen enimmäkseen ton balanssin aika hyvin, riippumatta siitä, käyttääkö sitä 16 vai 35 millin päätä hyödykseen. Linssit kiinnitetään tämmöisillä pikalukituksilla tänne paikalleen. Ne voi olla, että olen vanha ja koppura, mutta tuntuu toisinaan varsinkin kylmässä, jos ulkona kuvaa, niin aika hankalilta, mutta veikkaan, että kaikkeen tottuu. Mutta tässä on aika tärkeää tietenkin niin kuin tottua käyttämään laitetta.
Sitten toinen jännä juttu löytyy tästä kameran päältä. Tässä on tämä DJI:n oma LiDAR-yksikkö, joka hoitaa automaattitarkennuksen ja toisaalta on myös sitten apuna manuaalitarkennuksessa. Eli tämä ei itsessään käytä linssin autofokusta, ellei tämä ole kytkettynä kiinni. Mutta tämä etäisyystutkan avulla pystyy erittäin skarpistikin kyllä sitten löytämään kohteen, mihin pystyy sitten tarkentelemaan. Ja tämä osoittautui kyllä pääsääntöisesti tosi toimivaksi. Ihan luotettava laite. Ja tosi kätsy se antaa tuohon kameran näytölle semmoisen LiDAR-tutka, vähän niin kuin histogrammi, minkä perusteella pystyy manuaalitarkennusta myös hoitamaan. Ja sitten automaattifokuksella pystyy esimerkiksi vähän niin kuin kopterin Active Track hengessä niin merkkaileen sieltä kohteita, mihin tarkennetaan tai suorastaan trackataan, että se sitten kääntää tätä kamerayksikköä myös mukana. Sen huomasin, että tämä niin kuin trackkääminen, eli se, että ruudulta merkkaa jonkun kohteen, mitä seurataan, se toimii parhaiten staattisten asioiden kanssa. Eli jos esimerkiksi ihminen kävelee sua kohden ja merkkaat sieltä trackkäyksen niin, että tämä myös kääntää sitä gimbaalia siinä mukana, niin se tekee semmoista aika levotonta heilumista siihen lisää sen sijaan, että se liike pysyy smoothina. Mutta sitten taas, jos meillä on vaikka joku pöytä tai joku esine, mitä halutaan seurata, niin jos se merkkaa sitä ruudulta ja kävelee vaan, niin kamera kääntyy hienosti sitä kohdea ja pitää tarkennuksen siinä kyllä ihan nätisti, ellei väliin tule mitään. Tämä ei tykkää semmoisista etuala-hommista, mitkä tietysti olisi sinemaattisia, mutta jos siihen LiDAR-tutkan ja kohteen väliin tulee vaikka jotain heinää tai oksia tai muuta, niin se kyllä separoi ihan kohtalaisesti. Eli siinä mielessä automaattitarkennus toimii ihan hienosti, mutta ei ole erehtymätön. Tämä kamera on kohtalaisen helppo laittaa kuvauskuntoon, jos muistaa avata nämä lukot. Ihmettelen, että tässä ei ole semmoisia automaattilukkoja, niin kuin esimerkiksi Ronin RS3, mitkä avaa ne automaattisesti, koska kerta toisensa jälkeen unohdin nämä täältä avata, ja toisaalta tämän alimman akselin lukko pitää, on tämmöinen pyöritettävä systeemi sitten vielä. Se on tietysti tärkeää, että se lukitaan hyvin kiinni, että se pysyy sitten kasassa. Nämä kahvat lähtee kuljetusta varten pois, eli nämä pystyy täältä tämmöisillä pikalukoilla vapauttamaan ja pakkaamaan kyytiin tai laittaa DJI:n Hybrid monitoriin kiinni ja käyttäen langatonta yhteyttä sitten kameran monitorointiin ja ohjaamiseen. Helppo kasata ja purkaa, mutta sitten kun tämä on kasassa ja olemassa, niin tämä on toisaalta taas sitten sen verran kompleksinen systeemi, että tätä ei mielellään heitä ihan auton takapenkille, kun vaihdetaan paikasta toiseen, eli tämä täytyisi melkein sitten kyllä purkaa paikalleen. Nämä kahvat kääntyy helposti. Tässä on tällaiset pikanapit, mistä painetaan, niin pystyy vaihtamaan sitä kulmaa, pystyy kuvausasentoa vaihtamaan. Ja se ehkä on yksi totutteluasia, että kun on tottunut tietyllä tavalla kimpaalisysteemin kanssa liikkumaan, eli tavallaan niin kuin eliminoimaan niitä turhia liikkeitä, niin tämän kanssa ei tarvitse tehdä niin, vaan riittää, että on niin kuin suunnilleen suunta oikein, niin tämä hoitaa kyllä hienosti sitten vakautusasiat muihin suuntiin. Tässä on sitten päällä vielä nappi, mistä pystyy kimpaalin pystysuuntaa säätämään. Sitten täältä löytyy näistä kahvoista. Oikealla puolella on nauhoitusnappi, peakingi, sitten mode-nappi, mistä vaihdetaan se mode, että mitä tämä päällä oleva rulla tekee. Eli esimerkiksi tarkennuksesta aukon säätöön tai ND:n säätöön. Tässä on sisäiset ND:t, mikä on hieno homma. Ja sinänsä hauska tämä rulla, mikä tässä päällä on, koska silloin kun käyttää tarkennukseen tätä rullaa, niin tämä on ihan tämmöinen pehmeä, mukavan tuntuinen, mutta sitten kun esimerkiksi ND:tä säätää, niin siihen tulee semmoisia pykäliä tai isoa säätää, niin tulee semmoisia selkeitä pykäliä, että tuntuu tosi kivalta. Ja toisella puolella on sitten soikkari, mistä pystyy tätä kimpaalin suuntaa säätämään. Sitten täällä on tämmöinen tarkennus- ja expi-napit, ja sitten tuossa on vielä lukko, millä pystyy lukitsemaan tämän soikkarin pois käytöstä. Eli täällä on erikseen tämmöiset etunapit. Näitä pystyy sitten vielä haluamallaan tavalla toki modaamaan, mutta oletuksena täällä on tuplaklikkaamalla oikean puolen etusormella, niin herää tämä 4. akseli eloon, ja vasemmalla oli sitten kimpaalin, jos pitää pohjassa, niin se lukitsi sen, ja tuplaklikkaamalla resetointi. Sitten täältä löytyy ihan mukavasti kiinnityspisteitä kamerien puolelta. Mikrofoniliitäntä on
täällä kyljessä. Tää on ihan 3,5 millin plugi, samaten kuulokeliitäntä. Sitten täällä on HDMI. HDMI edustaa onneksi ihan isoa, kokonaista, aitoa asiaa. Sitten on virransyöttö. Akku lähtee tuosta ylöspäin irti. Yhdellä akullisella tuntui kuvaavan semmoisen noin tunnin puolitoista. Samoja akkuja kuin esimerkiksi Inspire 2, mikä on taas hyvä, jos sattuu olemaan DJI-kalustoa jo ennestään. Sitten täältä kyljestä löytyy virtanappi, tämä 4D, eli neljännen ulottuvuuden käynnistys, eli silloin se nostaa sen vakauttimen ylös. Sitten on lukitus näille napeille, rekki, sitten tämmöinen yleissäätönuppi, sitten on gimbalin moodi, asetukset, sitten on pari custom-nappia, USB, ja sitten tässä yksilössä on CF Express-lukija. Tämän kameran mukana ei myöskään tullut mitään tallennusmediaa meille testiin, mikä oli sinänsä harmi, koska DJI:n oma Pro SSD mahdollistaa tällä kameralla 6K-kuvauksen, mikä ei onnistu sitten muulla. Ja toinen vaihtoehto on sitten tämä CF Express-kortti, mihin tässä on lukija, mutta sellaista ei nyt tässä myöskään meidän kalustosta löytynyt. Päädyin sitten käyttämään USB-levyä. Se on silleen rajoittunut, ettei pysty 6K:ta tosiaan kuvaamaan, vaan tallennus koko rajoittuu sitten 4K-muotoon. Mutta ihan hyvän käsityksen silläkin sai. Mulla oli ensin siinä tämmönen Samsungin, oliko sitä T7 SSD teräinen levy. Tää toimi hetken, mutta sitten se rupesi lägittämään. Kuvailin jonkun verran tänne matskuja ja sitten kun jatkoin, niin sitten kun se rupesi herjaamaan, että tän ei nopeus riitä tän levyn, niin käytännössä tämä kamera meni jumiin ja sitten se porsi sen klipin myös. Eli käytännössä jos sulla on liian hidas tallennusmedia, niin se voi olla, että se varoittaa siitä vasta tietyn ajan jälkeen ja sitten se on siihen mennessä kuvatut asiat mennyttä. Sitten rupesin kelaan, että mitäs muuta täältä löytyy, niin mulla oli Atomos Ninja V:n kaveriksi hankittu Angel Birdin tämmönen Atom X SSD, niin tää tuntui sitten jo toimivan ihan hyvin. Tein sitten velcro-virityksen ja pistin sen tuohon päälle kiinni, noin. Tää tuntui toimivan ihan hyvin, kunhan ei tökännyt tuota levyä tuosta irti. Mutta kannattaa varautua siihen, että vaikka tämän kameran hinta sinänsä on ei nyt ihan päätön, jos ajatellaan niin kuin elokuvakameroita. Tuskin kukaan nyt niin kuin fiilistelymielessä ostaa 7000 euron kamerarunkoa, mutta kaikki on suhteellista. Niin kannattaa varautua siihen, että kyllä se kannattaa se oma DJI Pro SSD sitten vielä ottaa ja sitten sen lisäksi varata pikkusen rahaa linsseihin, koska suurella todennäköisyydellä, jos sulla on vaikka Canonin tai Sonyn kalustoon, niin kovin harva niistä linsseistä sitten tämän kanssa tasapainottuu. Aika kevyt lasi saa olla ja tämän suhteellisen kevyen Sonyn 16-35 kanssakin täytyy käyttää tämmöistä tasapainotuspalikkaa, mikä tuolla paketissa tuli mukana, eli se ruuvattiin tänne gimbalin pohjaan kiinni, niin tämän sai jotakuinkin sitten balanssiin. Tämä ei ole ihan hirveän tarkka siitä tasapainosta, niin kuin noi irralliset gimbalit, mutta aina paremman lopputuloksen saa, jos sen vakautettua saa. Mitäs sitten tämä käytön kannalta? Näyttö on hyvä, tuntuu ihan fiksulta. Tämä valikkorakenne on asiallinen, itse asiassa tosi selkeä suhteessa moneen muuhunkin laitteeseen. Kaikkea pystyy käyttämään kosketusnäytöltä, mutta sen lisäksi täältä löytyy täältä näytön päältä sitten napit ylä- ja alareunasta, jotka on suoraan linkitetty näihin näytöllä näkyviin arvoihin. Eli pystyy myös hanskat kädessä täältä sitten säätämään esimerkiksi aukkoa niin, että painaa tuosta päältä ja sitten täältä rullalla reunasta tai sitten tällä peukkusäätimellä napsuttelee tämän moden kautta. Kuvataajuuksien, shutterin, ison säätö, tosi selkeätä. Valkotasapaino on jostain syystä löytyy vain joitakin eri vaihtoehtoja. Voi olla, että mä en vaan löytänyt sitä oikeaa valintaa, mutta tuntuu, että siihen ei ollut ihan portaatonta säätöä olemassa. Sisäinen mikrofoni tästä löytyy. Siitä nyt ei lauluja kirjoiteta, mutta on nyt joku, mikä tallentaa kuitenkin ääntä jemmaan. Kuten jo sanoinkin, niin tämä säätöruuvi ja mode-nappi, tässä on niin kuin hyviä juttuja tosi paljon, mitä on keksitty ja niin kuin käytetty hyvin käytettävyyden kannalta. Selkeä suurin ongelma samaisen käytettävyyden kannalta on tämän paino. Tämä painaa niin kuin varmaan reilu 5 kiloa tällaisen niin kuin objektiivin kanssa. Muistaakseni se oli niin, että ilman lasia näin lisävarusteineen niin se oli joku 4000
800 grammaa. Sitä mainostettiin verkkosivulla, että se on niin kuin mukavan kevyt, mutta jos vertaa vaikka Sony FX6, missä tietysti ei ole kimbaalia, niin se painaa muistaakseni joku 800 grammaa se runko, että on siinä nyt jonkun verran sitten eroa. Yhdessä filkassa, minkä kattelin tästä, missä tätä kameraa testattiin, niin kehuttiin kovasti, että tämä toimii aika kivasti autoon kiinnitettynä, esimerkiksi Tiltan Hydra Alien Armin kanssa. Tuli ajatus, että hei, mäpäs kokeilen myös tätä, kun aika paljon autojuttuja tulee kuvautua, mutta sitten kun mä oikeasti rupesin tunnustelemaan tätä kameraa, niin loppu kyllä niin kuin usko siihen, että tämä oikeasti pysyisi aisoissa. Tämä painaa sen verran paljon, että mieluummin pidän nyt tämän, ainakin tämän testiyksilön ihan tälleen käsissäni. Ja vielä mieluummin pidin sitä tuommoisen Easy Rig-valjaitten kanssa, koska tässä sitten myös tämä ergonomiapuoli tuli jossain vaiheessa kyllä vastaan, että kun tätä aikaansa kannatteli ja kuskaili tälleen vähän jännissä asennoissa, niin rupesi se selässä vähän tuntuu. Tätähän ei hartialle laiteta niin kuin tuollaista isoa olkapääkameraa, mutta toisaalta mä en nyt ole ikävöinyt koskaan sellaisia laitteita muutenkaan. Mä ihan dikkaan siitä, että kalusto on kompaktia, mutta kokoonsa nähden siis suhteellisen painava kaveri. No jos sitten jutellaan hiukan siitä lopputuloksesta, niin kuvanlaadullisestihan tämä tekee ihan tosi hienoa jälkeen. Se piti huomata, että jos haluaa kuvata 4K full frameina 50 kuvaa sekunnissa, niin kuvasuhde muuttuu tämmöiseksi ultra wide litteeksi laajakuvaksi. En oikein tiedä minkä takia, mistä se johtuu ja miksi on näin, mutta näin se siitä huolimatta on. Ja 17:9 pystyy kuvaamaan 48 kuvaa sekunnissa tai sitä vähemmän. Silläkin varmasti monessa yhteydessä pärjää ja onhan 24 tai 48 niin kuin leffapuolella ihan standardi, joten olkoon näin. Sitten jos tiputtaa Super 35 kroppimoodiin ton kennon, niin sitten pystyy kuvaamaan jo ihan 17:9 50 kuvaa sekunnissa yhtä lailla. Eli silloin se ongelma poistuu. Ja toisaalta silloin tuommoisesta vaikka 16:35 lasin kanssa touhuamisesta, niin tulee monipuolisempaa, koska silloin pystyy sitten hiukan telepäähän jatkaan sitä ulottuvuutta siinä lasissa. Se tämän varsinainen party trick, eli se vakautus, toimii tosi hienosti. Eli se kyllä sitten niin kuin kuvatessa tulee tosi nopeasti selväksi, että tässä on nyt niin kuin jotain enemmän kuin tavallisessa gimbaalipaketissa mukana. Pystyy tekemään tosi nättejä kameraajoja siihen, kun vähän sitten vielä peukulla täältä säätää lisää kulmaa tai käyttää tuota FPV-moodia, jolloin se seuraa kameraa enemmän kameran asentoon, niin pystyy kyllä tekemään hienoja asioita. Tuon valotuksen suhteen panin merkille, että melkein mieluummin kannattaa vähän niin kuin monissa muissakin logitallennuksissa, niin kannattaa valottaa pikkusen yli kuin ali, että se tumman pään kohina nousee aika herkästi sitten esiin, jos sitä yrittää sitä tummasta päästä pelastaa, että mieluummin sitten tuo kirkkaita sävyjä vähän alas. Silloin saa yleensä niin kuin siistimmän lopputuloksen aikaan. Ellei tullut jo sanottua, tämä oli siis tämä 6K-versio, tästä on myös 8K-versio olemassa. En ole varma, onko sitä vielä putiikeissa, tätä 6K-ta ainakin näytti jo ihan olevan hyvin saatavilla Suomessakin. Ja tällä pystyy tosi hienosti tekemään tiettyjä juttuja. Jos kuvaa esimerkiksi jotain asuntoesittelyjä tai muotikuvausta tai tällaista, niin tällä pystyy tekemään hirveän paljon asioita. Kukaan ei estä pistämästä tätä niin kuin jalustalle siten, ettäkin paljon lukittuna ja käyttää niin kuin tavallisena kamerana. Tästä kuitenkin löytyy sitten myös nämä sisäiset ND:t ja muut herkut. Lisävarusteella pystyy sitten laajentamaan suuntaan jos toiseenkin. Tosiaan XLR-liittimiä ei äänelle löydy suoraan, eikä täällä ollut nähdäkseni missään myöskään suoraan niin kuin äänen tasosäätöjä. Että tämä on selvästi ajateltu enemmänkin osaksi isompaa tuotantokoneistoa tämä laite kyllä, ja parhaimmillaan tämä onkin niin, että on toinen kaveri, joka kuskaa kameraa tai se on jossain muussa yksikössä kiinni ja sitten etänä pystyy sitten kaukosäädöllä tai muutoin ohjaamaan tätä gimbaalia ja tekemään tarvittavia säätöjä. Ja vaikkei tämä nyt ainoaksi kameraksi istuisikaan, niin kyllä tässä nyt rupesi väistämättä niin kuin ajattelemaan sitä vaihtoehtoa, että jos tämmöinen yksikkö olisi olemassa, niin se poistaisi oikeastaan kokonaan niin kuin sen tarpeen rigata sitä omaa varsinaista ykkös- tai kakkoskameraa sitten gimbaaliin ja tasapainotella sitä erikseen ja säätää sen kanssa, kun on vaihtoehto napata tämä ja tehdä kerta toisensa jälkeen pehmeitä, kauniita kameraajoja. Uskon, että tässäkin on, niin kuin, tämä on kuitenkin niin kuin ykkösrevisio tästä aiheesta.
mikäli DJI päättää tätä systeemiä kehittää eteenpäin, niin tätä painoakin tästä saadaan vähän rajoitettua. Et sinänsähän tämä on hirveän tukevan tuntunen ja ihan selkeästi työkaluksi tarkoitettu. Tämmöisen pikaisen parin viikon testauksen aikana alun hämmennys muuttui kiinnostukseksi ja sen jälkeen hyvinkin positiiviseksi fiilikseksi, kun tajus, että tällä pystyy oikeasti myös tekemään semmoisia juttuja, mitä pystyy asiakasprojekteissa käyttämään. Ja kun ymmärtää ne tietyt rajoitukset ja ne, että mitä moodia milloinkin kannattaa käyttää, niin lopputulos on ihan suorastaan huikea. Että varmasti jos tämän kanssa eläisi vielä pitempään, niin keksisi enemmänkin hyviä ideoita, miten käyttää tätä ja toisaalta pääsisi niin kuin irti tietystä rajoitteista, jotka on vaivannut NS-perinteisiä video- ja elokuvakameroita tähän asti. Mun mielestä tämä on tosi hyvä positiivista kehitystä, että joku vähän rikkoo rajoja ja keksii uutta. Kannustan ehdottomasti tällaiseen. Jos tulee mahdollisuus kokeilla, kannattaa testata. Jos oma työ edellyttää tämän kaltaisen kaluston käyttöön, niin ihan ehdottomasti kannattaa kokeilla ja testata, että olisiko tästä uusi työkalu myös sinulle tai teidän yritykselle.